Tänään on vieraana Teemu Arina. Arinan Teemu, biohakkeristi. Mulla on vähän semmoinen eettinen dilemma, kun mun mielestä meistä ihmiset katoo ihmisyys, jos meitä tavallaan mittaroidaan liikaa ja jollain tavalla mä ajetaan itteemme kuin prosessia, mutta siellä se Teemu onkin. Hyvä. Mores. Moi. Moi. Pannaan rusetti kiinni. Hauska nähdä, laitetaan rusetti kiinni ja lähdetään. Kerro itsestäs. Joo, mun short bio, mä oon 36 nyt ja mä aloitin yrittäjäuran 16-vuotiaana. Se oli keino tehdä oikeat asiat oikeille ihmisille ja siitä sai vielä kaiken lisäksi rahaakin. Mutta se, mikä siinä on ehkä oleellisinta, niin ei ollut mitään tiettyä rajaa, missä sä oot riittävän hyvä, vaan sen rajan asetti just se sun oma integriteetti, että kuinka hyvää työtä sä haluat tehdä. Milloin se biohakkerismi tai biohakkerointi tuli sitten tuohon sun elämään mukaan? Silloin kun mä olin startup-yrittäjä, niin mä keräsin yhtiöön 1,5 miljoonaa euroa rahoitusta ja tein sitten sijoittajien ehdoilla töitä. Tehtiin aika paljon töitä ja nukuttu aika vähän. Sitten yössä vaiheessa mä nukuin varmaan 4-5 tuntia yössä ja kuvittelin, että niin kuin omaa unelmaani taisi jahtaan. Niin kuin varmaan monet startup-yrittäjät tekeekin, että pääsee tekemään sitä omaa juttua, niin tekee ihan täysillä. Mutta mulle tuli sitten vatsahaava siitä duunista ja se oli stressiperäinen vaiva. Jotain 30-vuotiaana. Se oli just siinä vähän alta 30-vuotiaana. Voi hitto. Ja se oli sitten se triggeri oikeastaan noin hyvinvointiterveysteemoa. Mä olin koko ikäni ollut systeemiajattelija. Mä olin kiinnostunut ihmisälykkäästä toiminnasta ja sitä, miten yritykset tai ihmiset oppii tai miten organisaatiot oppii. Ja sitten mä tulinkin tilanteeseen, missä mä huomasin, että se kaikista tärkein aparaatti, eli se mun oma biologia, niin mä en ollut sitä optimoinut, enkä ollut huomioinut. Ja biohakkerointi on käytännössä ihmisen suorituskyvyn, hyvinvoinnin ja terveyden optimointia käyttämällä apuna teknologiaa, tiedettä ja syvällistä ymmärrystä ihmisen fysiologiasta ja biologiasta. Mä oon tuon viimeisen 6 vuoden aikana pystynyt, jos katsoo vaikka ihan vain tiettyjä veriarvoja, niin parantamaan esimerkiksi mun niin kun verensokerihallintaa, mulla on riskit kakkostyypin diabetekseen, mä olin melkein prediabeetikko silloin 5-6 vuotta sitten. Se on, okay. se on niin kun käännetty toiseen suuntaan, reversed, en ole enää lähelläkään. Sama juttu sitten sydänverisuonitauteihin liittyvät riskitekijät, se on tullut alas systemaattisesti. Mittaat sä noita muuten itse vai mittaat sä niin lääkärikäynneillä vai sekä että? Mä oon käynyt viimeiset 5-6 vuotta, mä oon käynyt Tallinnassa ottamassa niin kuin laaja verianalyysejä johtuen siitä, että Suomessa ne on niin kalliita ja sit se joutuu usein käymään lääkärin kautta. Mä saan itse lukea niitä tuloksia, niin mun ei tarvii asioida konsulttien kanssa, jotka maksaa ihan yhtä paljon kuin ne testitkin. Niin, ja niin. No sit, jos ottaa testosteronitasot, niin silloin kun mä aloitin, niin kun mä olin 29-30, niin mun testotasot oli siinä 45-vuotiaan miehen tasolla ja nyt ne on alle 25-vuotiaan tasot. Mä oon niin kuin vanhan miehen syndrooman myöskin pystynyt niin kuin kääntämään. Ja nämä ei ole mitään semmoisia satunnaisia vaihtoehtoja, vaan hyvin systemaattisesti. Sama on tapahtunut siis niin kuin maksa- ja munuaisarvojen tasolla. Joo. Vaikka mä vedän ihan jäätävät määrät kaikenlaisia lisäravinteita, se ei niin kuin näy siellä. Mä oon pystynyt niin kuin hakemaan ja optimoimaan eri asioita mun ympäristössä. Ja ne on niitä palautesyklejä. Yksi on niin kuin tavallaan veriarvo, toinen voi olla joku unidata, kolmas voi olla liikuntaan liittyvä. Ja se niin kuin tuo mulle joka päivä uusia kysymyksiä siitä, että mitä voin tehdä tälle asialle, miten mä voin kokea tämän eri tavalla. Mua kiinnostaa toi sun itses mittarointi. Näet sä, että siinä on jotain downsidea? Näet sä, että sä oot koukuttunut siihen? Näet sä, että joku voi koukuttua siihen liikaa ja siitä tulee siitä datan keräämisestä seuraamista tavallaan itse, totta kai itseisarvo ja elämä. Ihan mistä tahansa, mikä niin kuin tavallaan niin kuin reinforces itself. On se sitten just joku niin kuin appi, joka laittaa sulle notifikaatioita ja sitten sulle tulee hyvä fiilis, kun sä katsot siitä. Samalla tavalla kaikesta tällaista voi tulla addiktio. Mä oon kuitenkin päätynyt siihen, että paras mittari on sellainen, mistä sä voit luopua.
Et mulla on hirveän vähän puettavia laitteita nykyään, että ne on niinku tehnyt tehtävänsä. Mutta sanotaanko nyt näin, että jos sä mittailet jotain sun unen laatua, niin se on varmaan addiktioista ehkä terveydellä yksi niinku vähiten haitallisia. Et on varmasti paljon ongelmallisempikin asioita, mihin ihminen voi jäädä koukkuun. Mä uskon, että aika moni, jos ei kaikki ihmiset niinku tavoittelee onnea tietenkin ja mitä se kullekin on, mutta kun meidän niin kuin elämä on semmoinen mitä 80 vuotta, 85 vuotta, 78 vuotta matkaa, niin meillä jokaisella on siis edelleenkin näitä ongelmia tämän elämän alueella ja niiden ratkaiseminen itse asiassa oli pieni tai iso ongelma, tuo sen onnen. Eli tavallaan ei mikään raha, ei mikään sixpacki tai mikä tahansa niin kuin maratonjuoksu tai varmaan kaljaa. Varmaan nimenomaan. Mut siis se ja se matka sinne jonnekin, jos jollakin on jotain tavoitteita, niin se matka sinne tavoitteeseen eikä se pääseminen sinne. Joo. Se on niin kuin paljon paljon fasilaivampaa. Siinä on paljon viisautta mitä sanot ja näinhän se usein on, että kun ihminen saavuttaa jotain, se ajattelee, että sit kun mä valmistun tai sit kun mä saan sen työpaikan tai sit kun mä saan sen niin kuin millirahoituksen, niin sit mä voin olla onnellinen. Niin ei se nyt ihan näinkään mene, vaan että se jatkuva muutos se on varmaa. Ja kun sä saavutat jotain, niin ihminen on jo pelkästään meidän palkitsemismekanismien kautta käytännössä kytketty piirilevyt sillä tavalla, että heti kun me saadaan mitä me halutaan, dopamiini vapautuu, niin se sama asia ei enää tunnu yhtä hyvältä, me ruvetaan tavoittelemaan jotain muuta. Mä oon ite myös pyrkinyt viime aikoina yhä enemmän minimalismiin, että mä niin kun käytännössä luovuin isosta osasta tavaraa ja se toi tosi paljon tilaa ajatella uusia ja tehdä asioita ihan eri tavalla. Joo, ja kannattaa myös luopua isosta osasta ajatuksista. Eli pyrkii, varsinkin sellaisista eli kun puhuit tuosta dopamiinin tuotannosta, niin semmoista esimerkiksi meidän sosiaalisen median käyttäytymiskulttuuri, joka perustuu niin kuin laikkeihin, joka tuottaa semmoista instant-mielihyvää ja koko yhteiskuntahan perustuu semmoiseen mielihyväorientoituneeseen. Koko piilaakso on yksi iso kokonaisuus, joka optimoi meidän ajankäyttöä niissä palveluissa. Ja se, niin kun, mitä ne tekee, ne triggeröi hyvin primitiivisiä tarpeita tulla huomioiduksi, kuuluu johonkin yhteisöön. Että joku tykkää tai kommentoi sua, niin se käynnistää myös hyvin niin kun alkukantaisia prosesseja. Ja sitten se, mitä me saadaan sieltä, niin me saadaan sieltä ahdistusta, me saadaan sieltä yksinäisyyttä. Nämä on, mitä ne tutkimukset näyttää, masennusta. Että ihmiset niin kun, ei saa sitä fiksiä, mitä ne hakee siitä. Se on vähän niin kuin sä katsoisit televisiosta urheilua, mutta sä et oikeasti urheile. Se on vähän niin kuin sä katsoisit puhelimesta ruokakuvia, mutta sä et syö niitä. Se on vähän sama, kun sä katot, niin kun sä oot vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa jonkun laitteen läpi ja sä kuvittelet olla sosiaalisessa vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Se ei ole ihan sama asia. Mä muistan sellaisen Steve Jobsin luennon, jossa se pitää vastavalmistelua näille opiskelijoille. Esitystä siitä, että joka päivä pitäisi kuitenkin katsoa peiliin ja niin kuin miettiä, että tänään mä teen niin kuin parasta mahdollista duunia, koska se voi olla sun viimeinen. Ihan yhtä hyvin sä voit ajaa ihan just kolarin. Niin turha elää niin kuin tulevaisuudessa tai edes menneisyydessä, vaan tässä hetkessä niin ei ne huolet niin kuin ratkee huolehtimalla, vaan sillä, että niin kuin tehdään asialle jotakin. Jos joku asia menee niin sanotusti tuulettimeen, niin sitten vaan kävi. Sekin toivottavasti kasvattaa. Eli niin kuin se niin. Ja siis mukathan on aina hyvästä. Monet tarvii loppujen lopuksi sen kantapään kautta sen oppiläksyä. Mä toivon toki, että omalla työllä, Biohackerin käsikirja, mistä löytyy lisätietoja biohackerit.fi, niin että sen avulla muut ihmiset voisi välttää ne niin kuin sudenkuovat, missä mä oon itse käynyt, ja toisaalta niin kuin antaa tiivistetysti sitä infoa. Se on muuten todella hyvä ja selkeä kirja. Sitä mä vilpittömästi suosittelen. Ja jos teille tulee se stressikirja ulos, se on tulossa ihan näin. Niin se on varmaan se on työelämässä oleville iso juttu. Niin on. Kiitos Teemu tuhannesti. Ei mitään, tästä juttutuokiosta. Kiitos mahtavaa, että pääsi ajelulle mukaan. Ja ei muuta kuin ihan loistavaa tätä hetkeä. Oikein hyvä kesä. Hyvää päivää sulle. Samoin. Moi moi. Moikka. Moi. Tämä oli Ruotivaratissa. Seuraava jakso 2 viikon kuluttua. Pysy kyydissä.